Puruveden rannalla Kesälahdella sijaitseva Ruokkeen lomakylä tarjoaa perheystävällisen lomaviettokohteen kaikkina vuoden aikoina. Perheyrityksenä toimiva lomakylä toivottaa tervetulleeksi niin auringonpalvojat, vesipedot kuin toiminnallistakin lomaa kaipaavat. Halusitpa sitten upottaa varpaasi auringon lämmittämään hiekkaan, pulahtaa lastesi kanssa matalarantaiseen puruveteen viilentymään tai lähteä kokeilemaan kalaonneasi kirkasvetisellä puruvedellä, Ruokkeen lomakylä tarjoaa idylliset puitteet rantalomalle keskellä kauneinta Järvi-Suomea. Ruokkeen lomakylän tarina juontaa juurensa 1970-luvun alkuun, jolloin Laukkasen perhe päätti perustaa lomakylän omalle kotitilalleen Ruokkeenniemeen. Lomakylän rauhallinen sijaintipaikka poissa valtatien välittömästä läheisyydestä takaa koko perheelle nautinnollisen loman turvallisessa ympäristössä. Toimintaa kaipaaville tekemistä riittää niin itse lomakylässä kuin sen ympäristössäkin. Kaiken tekemisen keskellä ei Ruokkeen lomakylässä nälkäkään pääse yllättämään, sillä ravintolapalvelut löytyvät lomakylän sydämestä. Järven läheisyys näkyy myös ravintolan valikoimissa, joissa kalaruuat näyttelevät suurta osaa. Ravintolan valikoimissa pyritään hyödyntämään alueella tuotettua lähiruokaa niin kalojen, vihannesten kuin marjojenkin osalta. Kesäisin lomakylässä vietetään myös teemailtoja, jolloin tarjolla on rantakalaa, loimulohta ja rosvopaistia. Loimulohen kypsymisen seuraaminen kesäiltana grillikatoksessa nuotion äärellä on elämys vailla vertaa. Rattoisan kesäillan kruunaa tanssit kesäterassilla hyvän musiikin ja seuran kera. Joka kesä Ruokkeen lomakylä toimii niin ruokeuistelu kuin Puruveden lohikuningassoutuuistelukilpailun tapahtumapaikkana, joissa kalamiehet ja naiset pääsevät ottamaan mittaa toisistaan. Syksyisin Ruokkeella järjestetään Puruveden syysuistelu ja puruvesi-meeting. Uistimeen Puruvedellä voi tarttua niin järvilohta, taimenta, ahventa kuin haukeakin. Mikäli haluat kokeilla uistelua, mutta laji on vielä tuntematon, voit tutustua tähän kalastuksen muotoon yhteistyökumppaniemme järjestämillä uisteluretkillä. Veneilijöille Ruokkeen vierasvenesatamassa on sähkö- ja vesipiste sekä septitankin tyhjennysmahdollisuus. Ruokkeen lomakylän ympäristöstä löytyy tekemistä kaikkina vuoden aikoina. Syksyisin elämyksiä tarjoavat niin marjastus- kuin sienestysretketkin, joita voit toteuttaa omatoimisesti. Lähimmät puolukka- ja mustikkapaikat löytyvät mökkien lähettyvillä olevista mäntykangasmetsistä, joista kotiin viemisiksi voi lähteä mukaan koko talven puolukka- tai mustikkasato. Sateen raikastaman syysilman myötä myös sienet alkavat nousta maastosta esiin. Lähimmät sienestyspaikat Ruokkeelta löytyvät parin kilometrin päässä lomakylästä. Marjastuksen ja sienestyksen jälkeen voit nauttia syysillasta vaikkapa takkatulen äärellä rentoutuen.
Syksyn tullessa itse Ruokkeen Lomakylän väki siirtyy työskentelemään Lomakylän yhteydessä sijaitsevaan Laukkasen kalan jalostustiloihin, joissa purkitetaan muikkua, särkeä, siikaa ja kirjolohta. Purkitettavat kalat ovat peräisin paikallisista vesistä. Laukkasen kalan säilykkeet ovat suosittuja liike- ja joululahjoja. Myös talvella lomasta Ruokkeella voi tehdä toiminnan täytteisen. Talviseen puruveden ympäristöön on helpointa tutustua suksien päällä, jotka voit vuokrata Lomakylästä. Hyvän jääkelin vallitessa puruvedelle avataan myös retkiluisteluväylä. Mikäli vauhdin huuma kiehtoo talvellakin, löytyy Lomakylästä vuokrattava moottorikelkka, karttoja ja reittilupia, joiden turvin voit tutustua omatoimisesti Pohjois-Karjalan moottorikelkkareitteihin. Talvisen moottorikelkkaretken onnistumisen takaa aimo annos reipasta seikkailumieltä matkatessa läpi Pohjois-Karjalan vaaramaisemia lumisine hankineen, harjuineen ja notkoineen. Ruokkeen Lomakylä toivottaa koko perheen tervetulleeksi Ruokkeelle Kesälahden aurinkokuntaan viihtymään ja saamaan unohtumattomia kokemuksia.